Moi, vaalit on käsillä. Tsekkaa benkku.fi. Käykö esite karkki jompikumpi, molemmat ei kumpikaan. Moi. Eli terveisiä vaalikentiltä. Eduskuntavaalit on tosi lähellä. Varsinaisen äänestyspäivän 2.4. on enää parisen viikkoa ja ennakkoäänestys alkaa jo ensi keskiviikkona. Palaan vielä vaaleihin, mutta puhun ensin Ukrainasta. Siellä nimittäin tappaminen jatkuu. Venäjä tappaa ukrainalaisia siviilejä lähes päivittäin ja myös päivittäin kuolee kymmeniä ellei satoja sotilaita itärintamalla. Uutta on nyt se, että Mustanmeren yläpuolella venäläinen hävittäjä pudotti amerikkalaisen lennokin. Venäjällä on tietysti omat valheet siitä, mitä tapahtui, mutta nyt on ihan jokaiselle ilmiselvää, että ne valehtelee suut silmät täyteen, joten ei ne tästäkään totuutta kerro. Sen sijaan jenkit, vaikka nekin välillä valehtelee, niin ovat kertoneet, mitä tapahtui, ja siitä on nyt sitten videomateriaaliakin. Mutta pointti on se, että miksi Venäjä toimii näin. Siis miksi ne härnää, miksi ne pudottaa. Mulla on oma teoria ja se on se, että ne haluaa muistuttaa jenkkejä siitä, miten tulen arka tilanne on. Ne pyrkii tällä tavoin hillitsemään USA:n aseapua ja muuta tukea Ukrainalle. Ne pyrkii siis varoittamaan, että näin lähellä olemme sitä, että tilanne eskaloituisi USA:n ja Venäjän väliseksi suoranaiseksi sodaksi. Tämä on mielestäni syy siihen, miksi ne näin toimivat. Kyseessä ei ole, niin kuin Putin taas valehteli, Venäjän olemassaolosta tai jostain sellaisesta. Ukrainasta puheen ollen. Suomessa on keskusteltu siitä, mitä pääministeri Marin Kiovassa teki ja puhui. Kyse ei tietystikään ole siitä, että hän olisi suoranaisesti luvannut, että Suomi antaa lähikuukausina Ukrainaan amerikkalaisia hävittäjiä. Mutta kun menet Kiovaan, menet sotaa käyvään maahan, jossa joka päivä kuolee ihmisiä, niin ei Suomen pääministeri sellaisessa tilanteessa voi löysästi itseään ilmaista, ei voi antaa ymmärtää, että Suomessa keskusteltaisiin siitä, että Suomi mahdollisesti olisi lähiaikoina antamassa näitä hävittäjiä. Siitä ei keskustella Suomessa ja niitä ei olla lähiaikoina antamassa. Ei ole kyse myöskään siitä, niin kuin Ohisalo yritti selittää eilisessä TV-tentissä, että Marin tarkoitti tai hän tarkoittaa jotain tällaista antamista sitten vuosien päästä, kun me oltaisiin saatu uudet hävittäjät tilalle. Eli vaikka pääministeri Marin ei suorasti luvannut mitään, niin hän antoi ymmärtää jotain ja ukrainalaiset myös ymmärsivät. Eli missään tapauksessa ei voi toimia näin, että luodaan katteettomia odotuksia. Kuten sanotaan, annetaan ymmärtää, mutta ei ymmärretä antaa. Näin ei voi toimia tässä tilanteessa, maa kärsii sodasta koko ajan. Kyse ei mun mielestä ole myöskään tästä presidentin ja pääministerin yhteistoiminnasta, mistä puhutaan, tai jostakin Suomen ulkopolitiikan kaanonista, mistä Ylen Ari Hakahuhta puhui. Ei siitä ole kyse, vaan kyse on siitä, että ei Suomen pääministeri voi eikä saa löysillä puheillaan antaa ymmärtää jotain, mikä ei käytännössä kuitenkaan ole mahdollista. Tästä on kyse, ei edes siitä, että vaalit on lähellä. Ukrainasta muuten vielä puheen ollen. Mähän sanoin eduskunnassa vuonna 2014, eli sen jälkeen kun Venäjä oli vallannut Krimin ja hyökännyt Itä-Ukrainaan, että Putin on rinnastettavissa Staliniin ja Hitleriin. Mutta sitä en muistanut, ja tänään kävi ilmi, että perussuomalaisten johtaviin kansanedustajiin kuuluva ja nykyisin eduskunnan varapuhemina toimiva Juho Eerola moitti minua siitä, että menin rinnastamaan Putinin Staliniin tai Hitleriin. Tämmöinen oli perussuomalaisten asennoituminen silloin Putiniin. Tämä on hyvä nyt kuitenkin kaikkien tietää ja muistaa. Mitä vaaleihin tulee? Vaalikeskustelut käy kuumina ja se väite, että kokoomus on leikkaamassa 6 miljardia euroa ensi vaalikaudella, ei pidä paikkaansa. Kuten olen sanonut, osan tästä kattaa talouskasvu ja työllisyyden parantuminen, koska me, toisin kuin demarit, olemme valmiita tekemään sellaisia reformeja sosiaaliturvassa
ja työmarkkinoilla, jotka varsinkin vaalikauden loppupuolella näkyvät talouskasvun ja työllisyyden parantumisena. Sanottakoon nyt selvyyden vuoksi muun muassa Sanna Marinille sekin, että me emme ole leikkaamassa nykyisistä sote-menoista miljardia, emme ole irtisanomassa tuhansia hoitajia, aivan höpö puhetta, niin kuin nähtiin vaalitentissä. Kyse on siitä, että kun menot kasvavat miljardeilla, niin tästä kasvuvauhdista pyrimme hillitsemään noin miljardin verran. Ja koko soten tarkoitushan, myös Marinin hallituksen tarkoitus, on hillitä sote-menojen nykyistä kasvuennustetta alemmaksi. Mitä sitten vaalikentillä kuulee? Sanon näin, että kun tänä päivänä, näinä päivinä, te voitte jo tietää paremmin, ilmestyy uusin Helsingin Sanomien galluppi, niin minun arvaukseni on se, että demarit on selvästi kolmossijalla, mutta perussuomalaiset ja kokoomus on rinta rinnan siinä ykköspaikassa kiinni. Tämä on siis minun vaaliarvaukseni tässä tilanteessa tuon gallupin suhteen. Mitä sitten vielä tapahtuu kahden viikon aikana, se jää nähtäväksi. Mutta tältä nyt näyttää ja lähdenkin tästä saman tien jakamaan näitä omia flaikkujani, tsekkaa benkku.fi ja näitä kettukarkkeja, joita jaan tietysti sen takia, että olen vanha kettu. Moikka! No niin, tää oli tässä. Tossa on. Moikka!